pyykkipäivä ja aineet loppu, niin kävin kaupasta ostamassa. Katoin, että on hieno tarjous, kun on 7 eurolla 2 kappaletta. Niin tarkemmin kun katsoin, niin normaali hintakin on tuommoiselle yhdelle pullolle 3,49. Eli senttiä vaille 3,5, niin mikäs kumma tarjous se semmonen, että ihan tyhmänä pidetään. Eli ostin vaan sitten yhden. Ja parempia tarjouksiahan ne on tämmöiset -50 tuotteet, niin voi löytää tämmöisiä vähän paremman väänkin herkkuja, mitä ei muuten tulisi ostettua, niin tämmönen joku Valion suklaamössö. En ikinä ostais muuten, mutta nyt ostin ja maistatellaan lapsille nämä. Niin. Joo, kaikkea muutakin -50 löytyi, mutta niitä nyt jaksa esitellä tässä. Mutta näillä eväillä mennään kalsaripesulle.